Terveisiä perheestä. Mä oon Armi Lindell, perheellinen sairaanhoitaja, jättikurpitsan kasvattaja ja kaupunginvaltuutettu Loviisasta. Kotihoidon tuen ja minimipäivärahojen nostoa ja lakia, joka velvoittaa hoitohenkilökuntaa ilmoittamaan vanhusten ja vammaisten kaltoinkohtelusta ja huonosta hoidosta. Laajennetaan veropohjaa pörssikauppoihin, osake- ja pääomatuloihin ja lisätään työllisyyttä. No, jos mulla olisi taikasauva, niin mä poistaisin lapsiperheköyhyyden ja lisäisin huomattavasti hoitohenkilökunnan määrää. Joustavuudella perheelle ja vapaa-ajalle pitää jäädä aikaa, koska hyvinvoiva työntekijä on myös tuottava työntekijä. No, mua kannattaa äänestää eduskuntaa, jos haluaa sinne ihmisen, jolla on sydäntä, tahtoa ja voimaa toteuttaa inhimillistä ja ihmislähtöistä politiikkaa.